kaikki varmaan alkoi tuolla ala-asteikäisenä, onko mä ollut 11 vai 12-vuotias silloin, tehtiin ensimmäiset lyhyt elokuvat kaverien kanssa ja mä silloin jo päätin, että musta tulee elokuvaohjaaja ja vakuuttuneena tästä valinnasta mä en halunnut edes mennä opiskelemaan lukioon, vaan mä halusin, että mä menen nyt ammattikouluun hankimaan työttömän paperit eli media-assistentin paperit, koska Oulussa kuitenkin oli hyvä pikisaaren maineikas oppilaitos, jossa keskityttiin tekemään elokuvia. No siellä mä innostuin myös sitten valokuvaamaan ja pikkuhiljaa tietenkin sen koulunkin myötä asiat muuttu silleen vakavammaksi ja tuli tehtyä kaikkia töitä ja lehtikuvausta ja kaikkia kuvauskeikkaa ja näin, mutta koko ajan siinä rinnalla kuitenkin säilyi semmoinen oma tarve tehdä omaa juttua ja kertoa itseä kiinnostavia tarinoita. Tietysti taide on mulle myös semmoinen mun tapa osallistua yhteiskuntaan, että mä silleen allekirjoitan Teemu Mäen todella inspiroivasti kirjoittavan ajatuksen, että taide on silleen tämmöinen politiikan ja filosofian kokonaisvaltainen muoto. Niin se saa tällä hetkellä mut tekemään taidetta, että mä pystyn vaikuttamaan asioihin. No, mulla työprosessi lähtee liikkeelle niin kuin aiheen valinnasta. Et mä en ole silleen kiinnostunut tekemään yksittäisiä irrallisia kuvia, vaan teen tämmöisiä pitkäkestoisia syöluotavia sarjoja, jotka käsittelee jotain tiettyä aihepiiriä. Ja nämä aiheet mä valitsen silleen aina itseäni läheltä sekä silleen sydäntäni lähellä, että mä on silleen, mun täytyy välittää niin todella henkilökohtaisella tasolla sitä aiheesta, mitä mä kuvaan. Ja lisäksi se on hyvä, että se aihe on jotenkin maantieteellisesti lähellä, että mä pystyn niin seuraamaan sitä niin päiväkin tasolla, että se on semmoinen vastaisku semmoiselle klassiselle sankarivalokuvaajille, sankarivalokuvajan myytille, missä tämmöinen etuoikeutettu valokuva lähtee jonnekin toiselle puolelle maapalloa kuvaamaan toisten hätää, vaikka tämän hädän juurisyyt monesti sitten johtuu vauraista länsimaista itsestään. Ja nämä on sille aika pitkiä prosesseja. Mulla nämä yhden aiheenkin parissa työskenteleminen, että tätä alhaislauluja sarjaakin mä kuvasin 3 vuoden ajan aika tiiviisti. Yksi tietenkin, mikä tuo hitautta tähän omaan prosessiin, on se, että mä kuvaan filmille, keskikoon värifilmille. Tässä näyttelyssä kylläkin on myös polaroidia ja ihan tuommoista kinokoon filmipokkarillekin kuvattua materiaalia. Mä en sille ole mitenkään tämmöinen välinen romantikko, mutta lähinnä filmille kuvaaminen on lähinnä mun persoonalle hyväksi, että mä oon vähän tämmöinen levoton ja haluan saada kaiken niin heti valmiiksi, niin se, että mä en niin heti pysty katsoa sitä kuvaa sieltä digikameran näytöltä, vaan että mulla kestää aika, että mun täytyy kehittää se ja tietysti täytyy niin ylipäätään harkitakin pitkään, että ottaako sen kuvan, kun filmi rullassa on vain 12 kuvaa ja se maksaa, niin täytyy silleen harkita eikä voi vaan hosua ympäriinsä, niin kuin mä tällä muussa elämässä yleensä toimin. No, nämä on ihan oikeita tavallisia ihmisiä, keitä mä kohtaan, kun mä työskentelen näiden aiheiden parissa. Esimerkiksi siinä aiemmassa Suomalainen pastoraali-sarjassa niin metodi oli, että mä kuljin tätä yhtä soratietä Karinkannan kylällä ja koputtelin ihmisten oviin ja sitä kautta tutustuin ihmisiin. Tässä alhaislauluja-sarjassa prosessi on ollut vähän erilainen, kun se ei ole mitenkään ollut maantieteellisestä paikasta, mitä on kuvannut, vaan enemmänkin tämmöisessä yhteisössä, missä on niin tietyt ihmiset jo valmiina. Mulla on ollut tiedossa ihmisiä, ketkä on tähän, ketä mä oon halunnut kuvata ja mä oon sitten ottanut heihin yhteyttä ja mennyt käymään heidän luonaan. Toki sitten täällä on jonkun verran semmoisia tapahtumia, missä mä oon ollut ja kuvannut siellä ihmisiä niitä tapahtumia tai sitten on jossain tapahtumissa kohdannut jonkun ihmisen ja sitten ollaan vaihdettu yhteystietoja ja on mennyt sitten käymään. Et esimerkiksi tämä Vieno Leinonen tässä vieressä, 100-vuotias kommunisti ja rauhanpuolustaja, on kuvattu ihan hänen kotonaan. Menin käymään hänen
luonaan käymässä. Vieno oli pessy ikkunat ja keittänyt siinä kahvit ja siinä juteltiin kaikenlaista ja jossain vaiheessa sitten otettiin lopuksi valokuva. No mun suosikki valokuvaaja on varmaan Markus Jokela, jonka esikoiskirja Kalpean auringon alla. Mä löysin sen ollessani Sanomalehti Kalevassa töissä, niin Kalevan kirjahyllystä sain sen itselleni ja siihen tutustuin. Ja se oli ensimmäinen kosketus ylipäätään tämmöiseen niin valokuvakirjataiteeseen ja miten siinä rakentui se tarina. Ja jotenkin Markus on sellainen, tietysti hän niin värien käytöllään ja ylipäätään niin teknisesti taitava valokuvaaja, mutta jotenkin ihailen sitä, että miten hän löytää niin tämmöisistä tylsistäkin aiheista aina jonkun kiinnostuvan kulman ja herkkyyden ja osaa kuvata niin silleen tapahtumia ilman tapahtumia. Että sellaista niin arjen kauneutta. No itselläni merkittävin on ihan varmasti tämä Alhaisulauluja-näyttelyn nimikkoteos Alhaisulauluja elokuva, joka on ehkä jonkinlainen lahja sille 11-12-vuotiaille Joelle, joka on haaveillut elokuvien tekemisestä ja sitten se on viimein päässyt tekemään tuollaisen itseäänkin tyydyttävän teoksen. Ja totta kai se aihe on mulle tosi tärkeä ja pidän myös sitä, että se on tosi poliittinen teos ja kaikki ne teokset sen teoksen sisällä, ne lähdemateriaalit Kaurismäestä Eisensteiniin ja Mikko Niskasen elokuviin on sille itselle tärkeitä elokuvia, että siinä yhdistyy niin monta juttua. No ton videoteoksen ohella niin suosikkiteos on varmasti toi Polaroid-teksti-diptyykkiteoskokonaisuus. Varmaan sen takia, että siinä on sellaista uutuuden viehätystä, kun se on kaikkein tuorein teos tästä näyttelystä, mutta myös sen takia, että siinä mä oon päässyt kokeilemaan vähän uudenlaista juttua ja tuollaista vähän käsitteellisempää valokuvaa. Ja noista 10 diptyykistä tietysti suosikkiteos on tuo, missä lukee, että kunnia fasismin vastustajille. Mä kierin tässä, niin sitten tää menee tää johto tuolta ja sitten se kamera lentää siitä. Ja sä voit tuolla leikata sitten loppuun.